Autotestejä on pyydetty paljon. Tässäpä teille tulee sellainen. Mutta ihan tähän videon kärkeen alkuun haluan ilmoittaa ja mainita, että tänä iltana kello 10 reikä, tulkaapa Kalen kanavalle. Siellä on live tulilla, pelataan pimpelipompelipelejä ja höpötellään mukavia. Ja toivoisin, että tulisi, mitenkä mä nyt tämän sanoisin, muitakin kuin pelkästään epävarmoja eturivin erkkejä. Toivoisin todellakin. Jotenka kello 10 tänä iltana tulkaa sankoin joukoin paikalle. Pelataan pimpelipompelipelejä. Nyt on viimeiset 2 viikkoa ollut kyllä sellaista ilotulitusta, että oksat pois. No niin, sitten testin pariin. Elikkä tätä nyt en ole mitannut, mutta noin äkkiseltään voisin arvata, että oiskohan tämä 25 senttiä ehkä. 20-25. Around that size. Tää on savulohi patonki. Niin kuin varmaan jo siellä suurin osa huomasikin. Minäpä naksautan tästä pienen moksun. Ei mahu tota vaan suuhun. Ei, vaikka kuinka yhdessä. Onhan tämä. On muuten tavaraa. Ja savulohtakin on. Muutakin kuin pelkästään nimessä. Katsokaa. Pursua oikein savulohta. Tää oli tämmönen pikainen testi. Arvosanaksi 4,25/5 savulohipatongille. Nam nam nam. Mut joo, hei, muistakaa, illalla 10 aikaan tulkaapa todellakin sankoin ja älkää sankojen kanssa tulko, mutta tulkaa sankoin joukoin. Kiitoksia jo etukäteen kaikille.